Tällä kanavalla tulossa uusi sarja. Katsotaanpa pari lyhyttä nautetta siitä. Päästö Ötesbergin lempinimenä on Profan. Hänellä ole muodollista koulutusta psykiatrisiin tai psykologisiin asioihin sen suurempaa kuin oman elämänsä kautta. Meillä on yksi vieras per jakso. Per jakso, siinä on per, niin se on mun nimikin. Mä oon kehittänyt tällaisen analogian. Vaikka nyt on digitaalisia juttuja, mistä on kyse, niin mä oon kehittänyt semmoisen analogian tässä niin kuin ihmisen toiminnassa ja sitten näiden sietikkajuttujen välillä. Ja... Feliz Navidad para todos. Yo soy Petur y nunca sin pasión.